No niin, taas pelataan zombeita täällä. Vittu, rokataan kunnolla. Taas edelleen sama lappi, joten start. No vittu, kun me ei päästä sieltä USAs mihinkään. No vittu, me ollaan aina jenkeis. No kun ei Suomeen pääty, niin ei mitään. Oisin tullut heti Helsinkiin apumaan. Kaupatoilta jossain. No ei mitään vittu, taas tää sama vittu. Tiiäks kampis? Kampis. Tiiäks mitä siistäs oikeesti pelaa zombeja niinku kampi kauppakeskuksessa? Call of Helsinki. Call of Helsinki Duty 2. Ei se olisi kyllä eka versio. Mikä? Niin. Et sä voi nyt puhelimella tehdä tässä asioita, hei, kun sä pitää katsoa tätä aloitus. Se on äänettä. Aha, okei. Okay. Morg City USA. Vittu, edelleen se kamppi olisi kyllä jää. Joo. Mutta oikeesti se juoksi sit niinku siellä rappasin se ampui. Se olisi niinku siisti. Saanko mä tehdä joku custom mapin oikeesti? No et fitus. Aha, näin. No okei. Okay, jupää lähen. Tänne jenkkeihin sit. Mä oon taas kidottu niin paljon. What cursed? I can hear you, mate. Oi vittu. Nyt tehdään tää heittää. Ja hyvä, just jos videon alussa. Tässä on nyt jazzi leikata. Päästäis me yli roundi 7. Ei päästä. ei se vittu oo mahdollista. Vittu, mä siltä alan keskittyä ihan. Hei! Tulee aika tylsä video, jos saat vaan keskittyä. Hei, tää äijä ei kuole. No ei vittu saa näkään kuole. Hei, kai tää pistooli on hyvä. Ei. Muuten... Se on revolveri, ei se oo pistooli. Ihan... Miksi se voisi olla pistooli? Pistooli. Niin se niinku kuuluu. Niinku... Tavallaan miksi se voisi olla pistooli kategoriaan kuuluva ase? No on se vissiin. Niin. Koska ei sillä mitään väliä. Ei toi näytä miltään haulikolta tai... No, no, no. Kyllä mä voisin niinku luokitella tän pistooli. Just joo, hei, tää on juusujii. Ei ookaan juusujii, kun en oo enää juusujii. Niin, sä et tiedä kuka se on. Kuka mä oon? Mitä sä teet? Kuka mä oikeesti oon? Mä oon toi 9 juusujii. Varmaan. Kiva, kun ei tiedä itseänsä. Täällä pelataan pestiltä. Kiva, kun ei oikein tiedä oman YouTube-kanavan nimen. Mä en sitä turhaa tiedä mitkä. Ei tommoista tietot. Joku tuleeko ihan just selkäämä niin tietot. Oi! Boom! Boom, bitch! Boom, bitch! Mä en edes niinku tavallaan ottanut sitä pommista nukeen. Mä niinku pommitin sen. Kaljalla. Mä puukatin sitä kaljapullolla. Sit se vaan meni. Boom! Ja sit se meni sinä läpi noin. Joo, mikä menoo? Tulee näitä äijä, kova tahti. Jos mä käyn äkkiä uuden... Äijä tulee kun mistäkin se. Onks sä hakenut jo uuden? Venappa, en oo vielä hakenut, mut mulla on 2,5 donoa. Doni se ajelen tuolla. Kato nyt jumalauta! Äijä tulee! Aha, okei, sun helikopter. Mun on pakko speedaa. Tää on kalja liikaa. Maksa painosta matkalla. Mä voin sitä vähän sieltä. Joo, avaa. Kiitos. Ei siellä ole maksimaa uudia, en mä sit mene sinne. Mä luulin, että mä ottiin sen, kun sä itse emme sit mene sinne. Paljon äijä. Et sä katso, tuo se eilen. Tuo äijä lähti tonne, tuo lähti kebabkiskalleen. Missä täältä nää kebabkiskaa me heti sinne? Ei jää. Mut on ajatus. Ihatus. Koska me syödä. Ihatus. Sun piti mennä ne nudelit vielä tänne. Ai niin joo. No, vaan sen. No yö vaan. Kebu ihatus. Joo, ihatus. Mä meinhan tehdä haukkoa. No, tuu. Ei kyllä mäkin sen saa, mulla on 1900. Ostaa. Shotgun! Mä oon maailma, missä aseet se. Ne vois olla kävelet tuon keskustat, se vaan vei tästä seinästä. No joo. Se ois mulle lussusta. Jos aseit sais seinästä. Aseet on seinillä ja mä vahvat. Munkin pitäis olla jossain vaiheessa vetää tän Donkey Kongin eteenpäin. Ui, ei. Sieltä tulee äijä, ei se. Wow! Kiva kun tuut sieltä. Täällä. Ai sä et kuolla tuulet enää niin helposti. PUS! Hei, mä niinku ajattelin tietäks, että mä puukatan.
Ja niin. Sit se meni vähän, en mä tiedä menikö se ohi. Ja sit mä meinasin ampua ja mä en enää ehtinyt ja nyt vipu. Nyt sitä keskustelua. Ai mä huudan sulle tää, että run my friend! Älä vältä musta, mene. Mä en mennyt sua sinne, jätä makaa niinku mitäkin. Aha, ei sit. Mitenkin paskalla jää vaan. Tuot tulee joku! Mä ei ammu tästä, älä ammu sitä, älä ammu sitä vielä, älä ammu sitä vielä. Miksi? Jätetään se kulkee meidän perään, haetaan aseet täältä seinältä nyt. Ah, et sä paitaa niinku helpompaa. Joo joo, niin, kyllä se ettei tuu, ettei oo sitä painetta, et ne tappaa sitä. Tää on vähän juokkaa. Meillähän kuselut. Ei. Onks tää nyt se hyvä ase? Tää on ihan no, ok. Oiks tossa nyt sinne paska tähtää? Ammu sitä. No. Okei. Onks se parempi paska? Voiks mä mennä vielä tää kohta niin? Kyllä sä voit ne ihme ampumisysteemit tulee sieltä. No joo, kyllä mä selviin. Ne paskeet. Meitä voit paskeet. Kyllä mä hyvin selviin vielä täällä shotgunin. Kyllä menee hyvin. Hyvin menee hyvin. Yksi rundi tai kaksi rundia. Joo, nyt ne tulee ennen. Joo. Oikeesti, mitä ne on vetäneen on keksinyt tämmösen niiden koirien paikka? No älä. Nyt on pakko speeda. Ei vähän oo. Vittu. Mä halusin niinku osuakin noihin. Ahaa, mä oon down. Kiitti. Mä vähän juoksen tässä haitat. Joo, juokseminen tänne. Lottoo! Lottoo! Äijä! Hei, sä et voi delaa tässä. Et voi juokse vittu vaan. Älä lataa. Mä ladannut jo. Olen. Mä juoksen takaspäin. En voi osua muuhun, jos mä juoksen. En voi osua muuhun, jos mä juoksen! Vai vittu juokse saatana? No kun tää äijä ei haluu! Läski. Nonni. Rundi 5. Hei! Ei ollu mun vika! Äijä kuoli! Kertooks tää jotain, että 39 tappu, sulla 6 tuo? Hei, mä annan sulle ne tappoja. Voiton! Tajuuksä? Mm. Sit mun ne, mä tapaan vaan ne, jotka kiusaa mua. Sä vaan tuut sille jokaisen, minkä sä näet. Kato, mä oon niinku ystävä. Noi. No mitä? Et sä nyt voi... Jälleen kerran niinku... päädyttiin sit tähän videoon tajuksä... alle 7 rundin. Mä hakkaan vaan ne, jotka on mun vihollisia. Näin ja tappaa jokaisen vastaantua. Tiedätkö, jos sä tuo ulkoakin kävellisit, niin ei sinne jäis ketään. Uuta peli. Niin. 7 minuuttia. Ehitä, ei me kyllä ehitä. Tää on uusi video saman tietää putkeen. Lähetään nyt vittuun tästä. Eikö se ois ihan jäis? Joo, se olis sitten. Okei, okay, no kiitos, että katsoitte.